sitten latausvyönä McLordi uusin Nexus Pro, markkinoitte kevyin. Te on tykästynyt kovasti tähän. Jousella toimii tuo niin kuin patruna pituuden säätö. Minussa kaikki markkinoilla olevat paukut niin menee tuohon McLordin vyö. Hyvä tämmönen tosi jäykkä kokonaan velcroa, minkä voi täyttää innosti erilaisilla patseilla. Tähän tykkäsin vaihtaa tämän lukitussysteemin, niin tämmösen ratchet-tyyppinen. Itse olen aina tykännyt käyttää sitä 32 paukun vyötä. Sinne niin kuin riittää hyvin sitten pelivaraa, että 28 paukun takellakin, niin vähintään 20 tarvii sitten standard-luokan ampuja ladata. Sitten mulla on niin kuin käytännössä 3-4 paukun kättä varalla. Ensimmäinen menee aina, jos ammut yhdenkin ohi, niin silloin menee jo heti niin kuin yksi ekstraa. Ja sitten voi helposti vähän kämmätä jotain, niin siinä on niin kuin riittävä määrä ekstra paukkuja. Niin pahasti ei voi mennä pieleen, että ne siitä loppu. McLordillakin tämä vyö on tosi lyhyt ja kevyt, niin käytännössä niin kun mitään haittaa siitä ei ole. Tämän vuoden aulikko SM-tkin, vaikka ammui Modified-luokassa, niin ammuin kaikista kentällä 32 paukun vyöllä. McLordilta saa näitä spacereita, millä pystyy jousen jäykkyyttä säätää ja myöskin tätä, kuinka paljon se nousee tuolta. Että käytännössä on säätänyt on niin, että lyhyimmät paukut, mitä itsellä on, niin se justiin riittää siihen, että mitä enemmän tämä nousee täältä, niin se kaventaa sitä niin kuin käden käytössä olevaa tilaa. Niin itse tykkään niin kuin pitää sen aika niin, että tämä tila, missä ladataan, niin olisi mahdollisimman avonainen aina. Niin sitten on tuonne väliin laittanut vähän spaceria. Mä itse tykkään pitää vyön tässä keskellä. Käytännössä tämä 32 paukun vyö on niin, että se vyön keskikohtaa mulla on tuossa niin kuin navan kohdalla. Ja itselle se menee niin, toimii aika hyvin niin, että mulla on tämä käsi ylttää kaikkiin kohtiin. Niin se menee aika lähelle, niin kuin nyt kun mä rupean lataa, niin tämän käsivarren niin kuin linjassa. Vedään tästä vaan näin, niin aina menee niin samaan linjaan.